vastustaja Kalle Maalahti Ingolstadilta 1-4 tappio tänään. Minkälainen peli kokonaisuutena oli? No aika rikkonainen oli. Hito paljon tuli jäähyä. Puoli ja toisin vähän välillä ihmeellisestikin ehkä, mutta sitten ehkä oltu ihan valmiita kaverin fyysisyyteen, että yllättävä kova ehkä tuli päälle siinä. Siihen se ehkä sitten kaatui. Niin, verrattuna tuohon Tsukin peliin, niin oli todella paljon fyysisempi peli, niin onko siihen vaikea valmistautua tuolla se vähän löysemmän pelin jälkeen? No ei siihen pitäisi olla, mutta nyt näköjään oli. Miten oma peli tänään sujui? Ihan hyvin siellä kuitenkin maalipaikkojakin luotiin. Miten puolustajien peli tänään sujui? No kyllä se nyt ihan ok oli kuitenkin. Ainahan tietysti voi paremminkin pelata, mutta tällä kertaa ei riittänyt. Mikäs omat ajatukset tässä CHL:stä on? Kaksi peliä nyt Euroopassa pelattu. No onhan tämä huikeeta, että tänäänkin oli ihan mieletön meininki koko peliä ja molemmat fanit jakso pitää mölyä siellä, että nätti on kyllä pelata täällä. Niin, Saksan kotikatsomo tänään oikein näytti kunnolla mallia siitä, kuinka pistetään meteliä halliin. Se varmasti on se ihanne tilanne pelaajalle. Kyllä, se tuo ihan ekstralla tausta siihen, että ihan mieletöntä pelata. Veikkaan kyllä, että kisapuistossa löytyy samanlainen vastaus sitten pari viikon päästä.